Joopa joo. Maanantai päivä ja 19. päivä syyskuuta. Meidän olisi tänään lähettävä viemään tuota Hitsun Mitsua tuonne katsastukseen. Ja tuota niin, se nyt tulloo sitten se video vasta huomisella päivällä. Katsotaan tänään se eilisen patovideo. Loppuosa, paluumatka. Minkälaista meininkiä siellä oli. Niin otetaan se katsastusvideo ja verojen maksuvideo sitten niinku huomiselle kuvalle vasta. Pikukin tuli täällä ihmettelemään, että mitä se ukko täällä höpöttelee. Piku. Tuli kyllä näin ihmettelemään, että mitä se ukko täällä itsestään höpöttää. Niin. Te ei jaksanut kyllä ihan verille asti tulla. Ihan kesken matkan rupes väsyttämään, niin pikua rupes väsyttämään. Mutta eipähän siinä. Jatketaan nyt eilistä videota ja ruvettava ihmettelemään sitä katsastushommaa tosiaan. Hitsu Mitsulle. Siinähän se on tarra, se ei vaan näy oikein kuin tummennetut lasit. Kamera varsinkin vielä, kun tuo lasi kiiltää. Kyllä sen silmällä siitä näkee ihan hyvin. Siihen tullaan tuommoinen tarra aina, mistä näkyy, että milloinkaan on katsastus lopussa. Illalla ja yöllä vähän ripsautti vettä. Vieläkin on täällä ihan kosteata. Saattaapa ripsautella tänäänkin. On vähän sen näköistä ja sen tuntusta tuo ilma. Mutta eipähän siinä, mennäänpä videoon. Nämä on kyllä semmosia kyläpahasia pieniä kyliä täällä keskellä, ei mitään. Täältä on kyllä joka paikkaan pitkä matka. Ei oo mitään isoja kaupunkia tässä ihan lähellä heitä. Tai edes isompia kyliä. Tämä on kyllä hyvin kaukana kaikesta. Nyt tultiin Chinatista Singpulin alueelle. Singpuri, minä vaan sanon hyvin mielelläni aina sen Singpuli tai mikä puli nyt onkaan, kun sitä on tottunut puhumaan täällä tuota paikallista kieltä, niin se vaikeasti tulloo se Singpuri. Täälläkin on joku tämmönen patosysteemi kanavassa. Melko lailla virtaa kyllä vees tuolla kanavassa kovaa. Meilläpä ei oikein vielä oo siinä meidän kanavassa virtausta paljoakaan. Mikä on kyllä kumma, kun veet on noin korkealla. Yleensä ne silloin kyllä juoksuttaa siitä hyvinkin paljon. Nyt käännyttiin tielle numero 4035. Oli kyltti tuossa. Tää on vähän tämmönen monen mutkan kautta reissu. Täältä kautta tullaan. Minusta tämä on paljon mukavampi reitti kuin mitä tuolta motoritien ajaminen. Ei varmaan Google ehdottaisi tätä reittiä kyllä. Tuolla uutisissa tuossa joku aika sitten, että tulloo Googleen se, että ne Google Mapsiin semmonen, että
se ehdottaa, ei välttämättä lyhintä reittiä, mutta taloudellisen ajon reittiä, niin tämä ei kyllä ole varmasti se. Pieniä teitä, mutkia ja nopeita ja hiasta ajoa ja vaikka minkä näköisiä hiasteita tiellä. Sielläköhän se männöy se päivän korkea kuorma. Hiluksi kyllästi meidän kyyti. Se on tullut varmaan 30 kilometriä meidän perässä. Siinä on oikein vilikkuvalot pantu. Mitähän siinä on ollut myynnissä? En kerennyt kahtoa. Täällä on taas tietyömaita. Välähtyvaloilla varoittelevat täällä. Siellä se männöö se korkea kuorma tuolla eellä, mutta tuli tuo hiluksi tuohon väliin, niin se ei näy oikein. Mitä lie, olisiko jätepaperia ehkä kyyvissä? Taikka pahvia sitten. Kyllä sen näköinen kuorma, että kun vähän tuuli puhaltaa, niin se on kyleellä. Ainakin siltä näyttää. Joo, siinäpä se nyt männö. Männä huojuu eteenpäin. Se pääsi hiluksi tuosta ohite, mutta en tiedä kannattaako meidän edes mennäkään ohite, me käännytään kohta oikealle. Ei pitäisi olla pitkä matka. Tämähän panne on ihan sopivata vauhtia. No mennään sitten. Kerran anto tietä. Ei meillä mihinkään kiirettä ole. Tämän päivän touhut on jo touhuttu. Voisi kyllä olla joku kauppa paikalla. Voisi käydä hakemassa vähän vaikka jotakin pikkupurtavata. Tuli seiskoni. Taikka tuommoinen kanarillikin kävisi, mutta ei semmosia, joka on tässä nyt näkynyt. Siinä on PT-asema, mutta siinä ei ole kauppaa. Ei ainakaan kyltissä näy. On siinä liiketiloja, mutta ne on tyhjillä. Ei ollut kukaan siinä pitämässä kauppaa. Jyrkkiä mutkia tässä tiessä, että okei, elokuvarenkaista kuuluu uliina kuin kääntelö. Pitäis kääntyä, muuten myö mennään harhaan. Sitä taas männä. Kuninkaan kuva alta. Kuningas antaa meille turvallista matkaa. Käännyttiin tielle numero. Olikohan se 3026?
Joo, tuolla luki. Kyllä oli 3026. Täällä isäntä leikkaa tuosta tien keskikaistalta, niin ei nää elukoille. 90 ja rajoitus ja tuota kameroita tielle. Ei myö ajeta kun 80 mennään eteenpäin nyt. Ajetaan tulla sivistyksen pariin pikkuhiljaa, kun Global House on tässä. Se on semmonen paikallinen rakennustarvikeliike. Saa ihan kaikkea. Tai taitaa olla ihan kansainvälinen ketju. Kyllä nyt näyttää Bangkokin päin ja sinne myös suunnistetta. Vihreällä valolla päästään vielä. Melkein ainakin. Tehtiin tuommoinen taimaalainen kiihdytys tuossa, että ei kerkiä valot vaihtua. Ajettiin mennä niinku keltaisella. Siinä on joku ottanut raktorin renkaita kyytiin. Käytettyjä. Nyt ajetaan mä suihkasta Staupajajoen yli. Niin kuin suihkitaankin. No eipä siinä hirveästi jäänyt näissäkään valoissa kun aikaa, kun näkyy, että keltainen sytty. Vieläkin näkyy tuolla taustalla kaukana, se ei näy varmaan kamerassa, mutta tuossa sillalla kun tultiin yli, niin näkyy vuorten hahmoja tuolla kaukana. Mutta ne on niin kaukana saavuttamattomissa, että myö ei sinne nyt pystytä menemään. No jos suoraan ajettais tätä tietä, niin päästäis varmaan sinne vuorien kuppeille, mutta me käännytään tästä taas tuota kohta oikealle, kunhan löydetään vaan semmonen tie. En oo ihan varma, mutta se taitaa sitten jo tämän tien viiä sitten ihan suoraa tietä, niin tuonne Anthongiin. Siinä näkyy se sama tötterö, mikä tuota tullessa nähtiin, kun tuota niin mentiin tuota Aasian highwayta. Ihan hienon näköinen on. Jaha, täällä on jotakin juhlallisuuksia paikalla. Näkyy olevan porukkata. Tuotakin olisi voinut käydä kahtomassa, mutta ei kun tässä on tori. Tässä on tori sen takia, että täällä on porukkata. Pitäisikö se kieppasta vielä tuonne ja käydä kahtomassa tuota monumenttia, että minkälainen se on. Mulla ei ole kyllä hajuakaan, että mikä monumentti ja mikä temppeli tää on. Monta kertaa ohi ajana, mutta ei oo silleen tietoa, että mikä se on. Tuosta torin kautta myö ei päästä, mutta ihan tämmönen hieno U-käännös tässä.
Me ei päästy suoraan, mutta kun tuo kuorma-auto tuli tuohon, niin ei se oikein onnistu. Onnistunut meidän hieno U-käännös. Käydäänpäs kahtomassa, minkälainen monumentti siellä on. Se on näköjään kiinni, sinne ei pääse, mutta kyllähän myös voidaan tästä tieltä kuvailla, minkä näköinen se on. On kyllä aurinko vastavaloa niin paljon, että katsotaanhan mitä tästä tullaan. Tuon näköinen monumentti siellä on. En tiedä yhtään mikä tämä on, ei missään lue. Mutta ihan hienon näköinen. Ei me nyt päästy sitä tillistelemään, kun se on portit kiinni. Lähdetään jatkaa matkaa. Päästäisköhän me täältä tuonne isommalle tielle. Veikkaan, että täältä jostakin liittymä sinne männöön. Jos ei mene, niin sitten meidän on tehtävä palluun perät. Koirakin ihmettelee siinä, että mikä suukko täällä ajeloo, että ei ole yhtään tuttu. Ei ole yhtään tuttu ukko. Ja niin taisi ihmetellä mummokin tuossa. Tultiinkin ihan Tsaapajoen rantaan ja jonkun temppelin kautta täältä sitten. Temppelin kautta täältä sitten päästään näköjään takaisin tänne isommalle tielle. Ei voi sanoa oikein isolle tielle, mutta isommalle. Niin sieltä vaan sutkahettiin, ei tarvinna tehdä niitä paluuperiä. Tiellä numero 4014 mennään. Heartbreak-niminen ravintola oli tuossa justiinsa oikealla puolella. Sydämen särkiä. Ja täällä on oikein näitä ravintoloita näköjään enemmänkin. Siinäkin oli joku 3B-hause. Ravintola, vaikka me ollaan täällä ihan keskellä. Keskellä maaseutua. Kyllä tässä jonkunnäköinen kylä on, kun temppelillä on koulukin. Koulukin tuossa näkyy olevan kyltti. Ei täällä kyllä yhtään paljon taloja näy. Nyt kävi tie kyllä vähän huonommaksi. Seilaa tuo elämänevä auto. Se on välillä ihan keskiviivan vieressä ja välillä ihan reunassa. Ajelo 50 tässä minun eellä. Veikkaan, että ei ole ihan selväpäinen kaveri puikoissa kyllä. Ja nyt se vilikuttelua tämmönen ohi. Oikastaan tässä vähän toiselle tielle. Tämmösen pienen asuntoalueen kautta. Matka jatkuu hurjaa vauhtia Mitsubishillä ja se oli sen niminen paikka tuo äskeinen kuin Bahn Tessaban. Pikkunen kaupunki tai kyläkeskittymä oikeastaan.
oikeastaan keskellä ei mitään. Sauvaijajoen rannalla. Siihen on vain jostakin syystä kertynä noita liikerakennuksia ja useampi kerroksisia tuommoisia taloja pienelle alueelle. Ja siinä on niinku paikallinen tori kanssa sitten sen pääkaupun varrella siinä. Jos täällä on joku ja sillä on ukko tuolla pylyvässä. Vetävät jotakin isompaa kaapelia siinä näköjään. Ukko oli siellä nosturinnokassa. Henkilön nostokorissa. Nyt me tullaankin jo sitten Antongiin. Me ei itse Antongin keskustaan mennä, me sutkastaan tästä suoraan eteenpäin, niin ei tarvii enää kääntyä mihinkään. Niin kohta ollaan sitten Pamokin liikennevaloissa. Nyt ollaan Antongin liikennevaloissa. Alkaa jo ilta viilenemään pikkuhiljaa, kun aurinko laskuu alemmas. Tosin se kyllä mollittaa vielä ihan sinisellä. Siniseltä taivaalta, vaikka tuolla eessäpäin näkyykin noita pilviä. Tuolla auringon suunnassa ei ole. Täytyy ottaa tuosta vielä yhdestä kaupasta, tuossa on semmonen pikkukauppa, niin täytyy ostaa pari purkkia vihreätä teetä kotien juomiseksi. Minä tykkään lipitellä niitä vihreitä teitä. Vihreitä teitä on täällä vaikka minkä näköisiä ja vaikka minkä merkkisiä. Vaikka minkä makuisia. Niitä on mukava lipitellä. Eikä ne ei ole niin hirveän makkeitakaan kuin esimerkiksi kahvit. Tai monet kahvit on ihan älyttömän makkeita. Vihreät teet, niistä löytyy sokeritonkin versio, mutta sitä ei tosi ole näissä pikkukaupoissa. Seveenistä löytyy kyllä. Minä olen sitäkin kanssa juonut ja joskus kotona sitten pikkusen sokeriakin siihen lirauttanut sekkaan, mutta noissa tahtoo kuitenkin olla vähän niin kuin minun pakkuun liikaa siltikin, vaikka niissä ei ole niin paljon kuin kahvilassa. Se on muuten tässä ihan kohta se liike. Pikkukauppa. Ei se olekaan vielä tässä, se on tuo seuraava hyppyrin jälkeen. Siinä mä näen kanavan tän tien alite, niin siinä on aika monen hyppyri. Voi voi, siinä oli koira jäänyt auton alle. Hengettömänä siinä oltien varressa. Se on vaaran paikka näille koirille, mitkä asuu ihan tässä tien varressa. Niitä näkyy paljon, että ovat jääneet auton alle. Voi voi. Koira reppanata. Tuossa se tulloo se hyppyri nyt. Mahtuukohan tähän parkkiinkaan? Ees täällä näkyy olevan autoja, kun ei kun ne onkin tuossa aikaisemmin. Ei se vielä muuten tässä olekaan. Missäs kohdalla se nyt on? Tässä. Nyt ollaan oikealla kohdalla. Mä suljetaan liikenne, jos me noin eteen ajetaan. Siinä on tuommoinen kujan pätkä, mikä mennään.
Drink and Homemade Bakery ja hammasklinikka on vierekkäin siinä valkoisessa talossa. Tuo ruskea osa näkyy olevan se Homemade Bakery. Mutta ei me nyt semmoista tarvita, me haetaan vaan sitä teetä ja se on sillä selvä. Kävipä siinäkin vähän erikoinen homma. Mä jutustelin sen vanhan isännän kanssa. Se vissi on niin kuin tuo kaupan omistaja. Siinä asuu isä ja poika. Molemmat on töissä siinä kaupalla. Kaupalla aina, niin tuota, se kysyy se ukko, että mistä minä olen tulossa. Niin, että painai maa. Niin tuota, sitten selvisi, että kun mä sanoin, että Chinatissa kävin, niin se kehuu se ukko, että se on Chinatista kotoisin, että se tuli naisen perässä tänne joskus aikanaan. Aikanaan ja rupesivat pitämään kauppaa tuossa. Vaimonsa kuollut jo. Nämä on just niitä sattumuksia, mitä tuota niin aina tulloo, että ihmisillä ja paikoilla tulloo semmosia yllättäviä yhteyksiä aina. Se kyseli paikkoja, missä mä siellä kävin ja se selittikin, missä päin se siellä on asunut, mutta en mä oikein tiedä, että missä semmoset kylät siellä on. Taas päästiin punaisiin valloihin. Autokin vaatis kyllä dieseliä, mutta on ollut kyllä niin pitkä istunto, että en viitin nyt ruveta tankille ruppeamaan. Käyn vähän sitten myöhemmin, kun lähtee uudestaan liikenteeseen. Kylläpä siinä vaan menee melkein se tuota niin parikymmentä litraa löpöä. Mittarin mukaan aika tarkalleenkin on mennyt se parikymmentä litraa löpöä. Tuolla 2,5 kilometrin reissulla. Ei se paha kulutus ole tämmöiselle autolle kuitenkaan. Kyllähän se sitten, kun tuommoista kaupunkiajoa on, niin kyllä se yli 10 litraa vie, mutta matka-ajossa pääsee kyllä hyvinkin alle 10 litraa. Nätiisti ajelo. Kyllähän sitä tietenkin saa siinäkin kulumaan, mutta minä körryyttelen yleensä niin kuin tuolla isommilla teillä, niin semmoista 90. Joskus vähän hiljempatakin. Ja noilla pienemmillä teillähän nyt ei pysty niin kovaa ajaamaankaan. Niitä on semmosia 60-70 teitä ja vielä hittaampiakin. Onkohan emäntä tullut tähän ostoksille, kun näkyy samanlainen mopo olevan. Kylläpä se vaan oo. Sieltä se taitaa hakea munia tuossa tuolla naisella on tuossa liikkeessä, niin se myy munia. Koira torveilla, koska en tiedä mihin suuntaan se lähtee. Siinäkin ovat tehneet jonkunnäköisen eväretkijärjestelyn tuohon. Tekivät ruokaa tuossa Lammen rannalla. Mitäs täällä tapahtuu? Ukko voimistelloo männessä.
Ja aina yrittää sahtua peruutettua autoa tuonne pihaan. On vähän ahtaat paikat tuossa. Kappea on pihatie tuo ja... Ja se on jonkin sortin lenkkeilijä tämä ukko, kun se vähän niinku ottaa juoksuaskelia tuolla ja venyttelee käsiä männessä. Nyt on kyllä liian iso vuorti liian pieneen pihaan. Kyllä se sinne vaan män sitten loppujen lopuksi. Ahtaat on nuo tolopan välit tuossa vielä, niin... Siinä ei ole tuossa talossa, niin ei ole normaalisti autoa, siinä on vaan mopoja. Sinne männöökin vaan semmonen pien polku. Nähtävästi jotain vieraita tullut nyt sitten autolla, niin... Piit saada auto peruutettua pihaa. Niitä on vielä paljon talouksia tälläkin suunnalla, missä ei ole minkäännäköistä autoa, että mopolla hoituu kaikki. Tähän meidän koirukset touhua. Kolmonen ainakin makkaamassa tuolla ja kyllä ne täällä aika iso osa on. Käyvänpäs kaahtomassa. Piku. Peni. Pomi. Ai pai. Olipas täällä paljon koiria nyt hereillä, niin. Olipas täällä paljon koiria hereillä, mutta ei oo kyllä kaikki koirat, ei oo kotona. Ei oo kaikki koirat kotona. Pomi. Meinaa tulla vähän semmosia mustasukkaisuuskohtauksia, niin meinaa tulla vähän murinata. Jätkät, hyvin te olette vahtinut taloa, kun on vielä paikallaan. Upu ei tullut ollenkaan morjestaan niinkään. Ei kyllä millään jaksaisi, kun on niin kuuma. On niin kuuma, ettei millään jaksaisi tulla morjestaan. Omi. Aukastaanpas tämä minun paja. Joopa joo, se oli tuota niin semmoista maakuntamatkailua tälle päivään ja tuota tämä video nyt oikeastaan alkaa olla sillä lailla loppusuoralla, että tuota niin tässä ei ole oikeastaan muuta jäljellä kuin, että morjestellaan ja pallaillaan asiaa huomenna. Ja huomenna tullaan nyt sitten sitä auton katsastus ja veromerkkiä, muuta touhua, vakuutustouhua. Selviää vähän paljon ne maksaa tuommoiselle vanhalle rottoselle sitten vuodessa nuo maksut. Ja nehän periaatteessa on remonttien ja polttoaineen lisäksi niin ainoat maksut. Tietenkin jossakin voi tulla näitä tietulleja, mutta se nyt ei ole hirveä osuus meikäläiselle. Mä niin harvoin ajelen noita tulliteillä. No me pallaillaan asiaa ja tuota niin ihmetellään. Tälle päivää se on moro.